Täällä ollaan taas Sirkuit e-motorsportin tiloissa telakalla Helsingissä. Aivan mieletön meininki. Meillä on Emma Kimiläinen täällä. Miten kiitos, menee? Kiitos, hyvin menee. Kiitos kutsusta. Ootko mitä mennäisit tehdä nyt ensi kesänä? Sulla on joku autohomma? Joo, kyllä mä mennäisin ajaa kilpaa useammallakin eri autolla, mutta siinä on kaiken näköistä. On ihan perinteistä V8, tämmöistä oikein muskeliautoa ja sitten olisi tämmöistä niin kuin sähköautoa Teslaa, millä pitäisi ajaa kilpaa. Ja siinä vähän välissä sitten välimaastoa. Että siinä on niin kuin kaiken näköistä. Mennäänkö osallistua e-motorsportin tuohon SM-sarjaan? No en mä kyllä meinaa siihen osallistua. Mä ajattelin, että jos mä ensin vähän harjoittelisin, kun toi ei ole ihan luonnistunut multa niin kuin ihan silleen niin hyvin kuin toi normiajaminen, kun mä oon vähän kokeillut jossain kohtaa, kun me tehtiin tätä ohjelmaa, muistaksä? Se ei ollut niin kuin silleen mikään mun ihan paraimisto, että harjoittelemalla sitten ehkä pääsis sinnekin asti. No mites tuommoinen aktiivi moottoriurheilija pystyy nyt sitten niin kuin hyödyntämään tämä motorsportin, että mennätkö käydä treenaamassa täällä? No kyllä mä siis menisin käydä treenaamassa nimenomaan ratoja, että varsinkin kun on tarkoitus ajaa tuolla Euroopassa, niin ei oikein muista, kun mäkin olen ajanut niin kauan aikaa sitten, tai sitten on jotain ratoja, missä mä en ole koskaan aikaisemmin ajanut, niin totta kai mä tuun tänne opettelee siis ne radat nimenomaan. Ja sitten just se, että kun on erilaisia pelejä ja simulaattorilla ylipäätänsä muutenkin treenataan nykyään paljon, kun ei päästä ajamaan ollenkaan niin kuin itse kilpaa tai testeihin tai näin, niin se on tosi tärkeää, että sitten niihin saa kuitenkin niitä säätöjä ja saa valittua vähän autoa ja tämän tyyppistä. Et se on kyllä tosi iso osa nykypäivänä sitä harjoittelua niin F1-kuskien kuin muidenkin. Miten sä näet nyt sitten nämä e-motorsportin niin kuin hyvät puolet? Tietenkinhän se on taloudellisesti vähän huokeampaa, mutta onko siinä muuta? No totta kai siis treenimielessä siinä on hyvä, että siinä tietyllä tavalla joo, siinä tulee semmoinen silmä-käsikoordinaatio ehkä enemmän kuin se perustuntuma, mutta sitäkin tarvitaan ihan hirveästi. Että siinä mielessä niin siitä ei missään nimessä niin kuin haittaa, että senkin oppii tuossa noin. Ja kyllähän se huomaa, että tuossa SM-sarjassakin niin on kuitenkin semmoisiakin mukana ja pärjää siellä, jotka ajaa normaalistikin kilpaa, niin kyllähän siellä nyt on jotain tekemistä kuitenkin sen asian kanssa. Naiskuljettajille, kumpi sopii paremmin, normaali moottoriurheilun radalle vai sitten e-motorsportin puolelle? Kummasta kannattaisi aloittaa? Mutta teitä ei ole niin hirveästi siellä. No ei joo, mutta siis mun mielestä nyt sopii ihan kummalle tahansa. Et ei sillä ole mitään väliä, että onko se nainen vai mies, mikä sun sukupuoli on, vai onko se jotain siltä väliltä, että niin kunhan hyppäät sen rattialla tajamaan. Et siitä se on kiinni, että on se sitten normimoottoriurheilu tuolla radalla tai on se sitten e-motorsportsi, että ei sillä ole mitään merkitystä sukupuolella. Se on tosi hienoa. Se olisi niin hienoa, kun F1:een tulisi joku naiskuljettaja nyt. Niin. Se olisi niin mahtavaa. Eikö sillä ole se yksi testikuski ollut jossain vaiheessa? On, ja on nytkin on niinku testiohjelmassa lootuksella, mutta siis kyllä täytyy niinku ehkä vähän odottaa, että kyllä sen sillä tulee ole ihan järjettömästi paineita sit sillä tyypillä, joka sinne ikinä menee, että se kyllä tulee saamaan kaiken luon niskaan, että ei siinä mielessä käy kateeksi kyllä kaikki niinku se ympärillä pyörivä asia, että siinä saa olla aikamoisen tempun tehdä, että voi tehdä niinku sitä itse urheilua sitten niin hyvin kuin osaa. Tuossa on aika paljon tuossa e-sportissa nyt niinku meininki päällä, ei pelkästään e-motorsportin puolella, mutta siellä on kaiken näköistä muuta pelimaailmassa, niin minkälainen, siis näet sä ensinnäkään yleensäkään, tai onko se sun mielestä urheilu? No siis kyllä mun mielestä niinku ne urheilun kriteerit täyttää siinä, että mitä itse seurasi, just kun tehtiin tätä e-motorsport-ohjelmaa, niin kyllä jengillä niinku hakkas pulssi ihan törkeänä, no ihan hiessä. Siinä tulee ehkä se, mikä siinä on niinku kilpa-autoiluun, niin siinä on se tunne, just että sä kuitenkin sä teet virheitä, kun sä huomaat, että toinen on takana ja siinä on se semmoinen fiilis on oikea. Vaikka et sä nyt just, se ei ole ehkä niin fyysistä sit niinku lihaksille tai näin, mutta että siinä on kuitenkin kaikki ne muut elementit, mitkä tekee se ja se kilpailuelementti ja näin, että että kyllä se on niinku rankkaa, ei siinä ihan treenaamatta ei pärjää. Niin, siis sehän on henkisesti erittäin raskasta. Se on henkisesti erittäin raskasta. Koska tämä on vaikea mitata, että onko se sitten, koska fyysinen ja henkinen mittari on vähän haastava niin kuin tehdä. Ei ole semmoista olemassa, mutta tuonhan se niin kuin golfi esimerkiksi, josta on paljon keskusteltu, että onko se urheilua vai eikö se urheilu nykypäivänä, niin siitä nyt ei tarvitse enää keskustellakaan. Ei, aikanaan keskusteltiin, kun Keke Rosberg ajoi maailmanmestaruuden, että onko se autourheilu, moottori, tai yleensäkään, niin että onko se urheilua, niin sitähän ei enää tarvitse keskustella. Että eiköhän tämä jossain vaiheessa, kun mennään vuosia eteenpäin, niin eihän sitä tiedä, vaikka ollaan olympialaisissa kohta. No niin, ei sitä tiedä, who knows, mutta kyllähän tämä on nyt niinku e-sports ylipäätään ihan hirveässä murroksessa. Että siis niinku, todellakin mun mielestä niinku, nyt ollaan justiin kynnyksellä, kun se tulee tosi isoksi.
että kohta se niinku räjähtää ihan totaalisesti käsiin, että kun miettii, että nyt on jo e-sports ammattilaisia, jotka tienaa niinku ihan järjettömiä määriä. Niin. Ja siis kyllähän niinku jos miettii sitä, että miten sä pystyt treenaamaan just sitä henkistä puolta, koska se henkinen kantti on kuitenkin, sanotaan, että se on 90% siitä suorituksesta vähintäänkin, että jos sä autourheilussakin, niin se, että sä pääset treenaamaan sitä tämmöiseen, niin kuin tämmöiseen ympäristöön, jossa sulle ei ole se rahallinen tilanne niin sillä, että sä ajat johonkin ja sit sun auto on mäsänä ja sit se maksaa ihan hirveästi ja näin edelleen, että sä pääset tavallaan vähän treenaamaan sitä henkistä kanttiakin tänne. Ja sitten kun katsotaan sitä, että vuoden urheilijapalkintoa kun jaetaan, niin aina on hirmu keskustelut siitä, että kuinka paljon harrastajia on esimerkiksi missäkin urheilulajissa, niin e-sportsissahan niitä löytyy. No niitähän löytyy. Et jos sä vertaat keihääheittoon esimerkiksi, niin onhan sitä niinku... Semmän päivän mä haluaisin kyllä nähdä, kun e-sportsista tulisi niinku vuoden urheilija. Se olisi muuten kova. Se olisi muuten aika kova. Jäädään odottaa. Jäädään. Kiitos. Kiitos.